Kurkku- ja tomaatti-istutuksessa on semmoisia kivoja pieniä juttuja, mitä kannattaa käyttää hyväkseen. Silloin kun istutetaan kurkku tai tomaatti, niin kannattaa laittaa ne langat tuonne kasvihuoneeseen jonnekin rakenteisiin kiinni, tukilangat tälle kurkulle varsinkin, se kasvaa aika nopeasti. Ruokotomaatillekin tarvitaan tietysti tuki ja se on kanssa ihan yhtä lailla helposti käy tolleen langottamalla. Ja kun ne istutetaan se taimi, niin siinä vaiheessa se tukilanka voidaan jo vetää suoraan tuonne juuripaakun alle. Niin taimi kun juurtuu siihen kasvualustaansa, niin se ankkuroituu se lanka sinne kiinni, sinne kasvualustaan, eikä tarvitse sitoa tuohon juuren niskaan. Ja silloin vältetään se taimen hirttyminen kiinni. Tai itse asiassa sehän kuolee siihen helposti, jos se tulee liian tiukka. Tässä nyt näkyy kasvihuonekurkku, miten se on tuettu ylöspäin. Aina kun kasvi kasvaa, niin siitä kierretään tätä lankaa. Ja samalla poistetaan täältä nämä, kurkulta tulee täältä kaikki samasta kohdasta, eli tuosta lehtihangasta tulee sekä kurkun alut, eli kukat, että tämä kärhö, että sitten sivuverso. Ja ne on hyvä poistaa ihan siitä jo pienessä tuossa vaiheessa. Ja kannattaa jättää vain muutama kurkualku tuohon per lehtihanka. Ja täällä on samalla lailla. Se on vähän vaikeampi tuolla kurkulla tietysti, kun ne kaikki tulee tuosta samasta, toisin kuin tomaatilla. Niin tomaatillahan ne kaikki sivuversot tulee tietenkin tuosta lehtihangasta, mutta se helpottaa sitä poistoa, sitä varkaiden poistoa, eli niiden sivuversojen poistoa. Käännetäänpäs tonne päin. Siinä mielessä, että se varsinainen kukkaterttuhan tulee sitten tuosta välistä. Se on ihan erinäköinenkin. Eli nyt tämä varas voidaan täältä poistaa ja kukkaterttu jää siihen. Tuolta on poistettu.